Terve, olen Kalle. Kokeilen tällä videolla pettuleivän tekoa. Pettuleipä on käytännössä ruisleipä, jossa osa ruisjauhosta on korvattu männystä saatavalla pettujauholla. Pettuleipää Suomessa syöty erityisesti nälkävuosina, kun ruoasta on ollut pulaa. Pettujauho tehdään männyn nila- ja jälsikerroksista. Kuorin muutaman mäntypöllin ja erotan nila- ja jälsikerrokset tämmöisellä itse tekemällä puisella lusalla. Kerrokset irtoaa tällaisena levynä, jota sanotaan pettuliinaksi. Tästä liinasta sitten valmistetaan se pettujauho. Saadut pettuliinat kuivataan, paahdetaan ja jauhetaan. Paahdoinnota hetken uunissa. Tarkoituksena on se, että haitalliset aineet häviäisi niistä. Seuraavaksi pettuliinat jauhetaan. Perinteinen menetelmä tähän jauhamiseen on semmoinen, että nämä liinat laittaisi kangaspussiin ja sitä kangaspussia hakattaisiin puisella nuijalla niin kauan, että nämä pettuliinat menisivät jauhoksi. Itse käytän jauhamiseen sauvasekotinta. Tässä on valmista pettujauhoa. Sitä olisi voinut ostaa myös valmiina. Hinta on noin 150 € kilo. Sitten on kielellinen pelkkä leipominen. Tässä on ainekset meidän pettuleipään. Eli 2 desiä pettujauhoja, noin 12 grammaa hiivaa, 4,5 desiä kädenlämpöistä vettä ja 7 desiä ruisleipäainesta. Aloitetaan liottamalla hiiva tähän veteen. Lisätään ruisleipäaines ja vaivataan pehmeäksi taikinaksi. Annetaan taikinan kohota reilu tunti liinan alla. Kun taikina on kohonnut, niin laitetaan pettujauhot tänne sekaan. Sitten aletaan leipoa se melko littanoita leipiä näistä. Tällaisia leipiä näistä sitten tuli. On vähän tekijänsä näköisiä. Saa koota vielä uunipöydillä puoli tuntia ennen uunin laittamista. Laitetaan leivät 200-asteiseen uuniin ja annetaan niiden olla noin 25 minuuttia. Pettuleivät on nyt valmiita. Maistetaan millaisia tuli. On kyllä ihan hyvää leipää. Tässä on pieni puumaku taustalla, mutta se ei mitenkään kovin paljon haittaa. Toivottavasti tykkäsit videosta. Kiitos kun katsoit.